Mä kuvaan tänään jonkinlaisen kanienpäivän ja mä menen käymään kisoissa mut omia kaneja ei lähde mukaan. Ja mä tulin nyt hoitamaan kaneja ja tuomaan näille heinää, kuten näkyy, nää vähän syödy yön aikana. Ja mä kävin kerää kaneille vähän tuoreita ja nutustelee niitä ihan onnessaan tuolla häkeissään. Nyt kaneilla on heinää ja mä käyn hoitaa vielä Hallaa. Mulla lähtee siis Halla mukaan kisoihin, niin mä oon laittanut eilen jo boksin valmiiksi. Ja nyt mä vaan käyn hakemassa sen, jos saa hetken juosta tuossa pihalla vapaana. Nyt on kani boksissa, joten nyt mä oon valmis lähtemään. Teistä ollaan silleen jee puhdas lasta Isla vaan muristalle. Mä vein sen luonista vaan. The worst is yet to come. We'll be lucky if we ever see the sun. Got nowhere to go. We could be here for a while. The future is forgiven, so smile. We're trying so hard to get it all right, but only feel lonely at the end of the night. Well, I wanna be somewhere away from this place, yeah, somewhere just a little closer to grace. Smile, the worst is yet to come. Tosiaan pitkään on ollut suunnitteilla tehdä lämpökoppi ja nyt me saatiin se eilen tehtyä, joten se on tossa. Mä kuvasin jo eilen kanienpäivää, mut sit mä en illasta enää kerennyt kuvaamaan, joten mä kuvaan nyt tämänkin päivän, niin tästä tulee sitten kanien viikonloppu. Tosiaan eilen kun mä tulin kisoista, niin mä toin sieltä oksia, niin kanit sai nyt jokainen oksia. Ainakin on täällä iso kasa. Call it magic. Call it true. Call it magic. When I'm with you. And I just got broken into two. Still I call it magic when I'm next to you. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Starts to grow when you've been fighting for it all your life. You've been struggling to make things right. That's how a superhero learns to fly. When you've been fighting for it all your life, you've been working every day and night. That's how a superhero learns to fly.
Street tonight, and the people they were dancing to the music vibe, and the boys just the girls. No niin, mä oon nyt tehnyt tätä lämpökoppia ja sitten järjestelin tän häkin uudestaan, koska tänne tuotiin tää koppi jo sisälle. Ja tosiaan tää on vasta käytössä sillä tavalla, että Halla pääsee tuohon päälle pomppimaan, koska toi sisätila saa olla siistinen siihen asti, kunnes Omega-Sera ja Sunny tulee tänne. Ja mä nyt näytän tän uuden järjestyksen vaan tälleen tosi nopeasti. Mutta kopit on siis tossa, heinät on samassa paikassa ja sitten tässä on tää iso koppi ja tähän päälle pääsee hyppäämään, niin se tuo lisää tilaa. Mä lähden nyt ite lukea kokeisiin, koska ne jatkuu taas huomenna. Mut mä kuvailen taas sitten, kun mä tuun Kanien luokse takaisin. Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Mä nyt siivosin näkyvikin, eli tää näyttää tältä. Ja nyt mä haen kanit tänne häkkiin. Tää Kanien viikonloppu alkaisi nyt olemaan tässä. Toivottavasti tästä tuli teille mieluinen video. Ja mä ehkä toteutan tällaisen vielä joskus tulevaisuudessakin.